Onko tuossa, miten tehdään? Onko se vihreä, joka johtaa meitä vai? Et sä kuunnellu. No en mä nyt. En mä ainakaan kuunnellut. Noniin. Ei vittu. Sun britit on liian monimutkaiset. Pitää muistaa niin paljon. Se oli liikaa värejä. Liikaa värejä, joo. Alfa Tenon Kilonet Hakope. Ja katsos, meillä on radiotkin. Joo. Kaikki voi olla kyllä samalla kanavalla kuin tämä porukka. Hei, käyttäkää sitten niitä partiokanavia, joka ne partio. Niin, totta. Koko ajan, ettei niinku... Ettei tuu tää joku tää ryhmäverkko ei ihan täys. Niin, totta. Ok, Sininen, onks kaikki valmiina? Alfa Tenon, Alfa Konskudka. Sininen YK, kuuleeko kukaan? Ei vittu Tuntsa. Kutsakka. Joko sä hukkasit sun ryhmässä, niinku partiossa? Mä oon hukkanut mun partio. Ei vittu, save startti ei ohi. Kuulostaa aika tunaroinnilta. No missä loput vihreät sitten? Ne on tuolla jossakin, se panna niitä. No, ne on maastoutunut. Ai niin joo, joo, tässä on aika vihreitä niin. Saanko me liikaa? Siis ne on niin hyviä stealth-sotilaita, että sä et tuu koskaan näkemään niitä. Etkä ei kuulemaan. Vittu. Ei saatana. Pitäisikö me mennä tökkösen perään? Ei, ne menee liian tyylikkästi, en mitään muista. Niin, no emme tule oikein. Meidän pitää liikkua taktisessa vuorostelemassa kanssa. Meillä valmiiksi tässä jo sellainen. Ottakaa, kun mä nyt katon karttaa. Meidän pitäisi mennä niinku ykkösen takaa vasemmalla. Mehän ollaan käytössä, kun me oikeastaan. Pitikö mun olla laitamis? No niin, sitä mäkin muistan. Heti oli muoto rikki. No niin, vittu yks meni heti. Ah, hävitty tää peli. Onks tää paremmin? Täydellistä. Mä siitä, että me kiilattiin nyt tän ykkösen eteen, kun ne tunaroi. Ei Tuntsa! Ei vittu ykkönen. Tunarit. Meidän piti olla tää ryhmän nyt etuoikealla, niinhän se meni. Ah, okei. Okay. Niinku form wedge. Niin siis tossa on toi Pirex, niin mennään sen, seurataan vaan sitä. Ja seurataan vaan Pirex. Okay. Se oli kuulemma kattelut meitä. Siinä on pari elementtiä, että tämä homma sen takia oppii, koska vaan piti niinku tavallaan riittää se tulee lähes sieltä. Ihan armassa. Joo, ihan vaan siltä. Se näkyy sillä mukaan oikein, että pitää pitää valitaan. Kuinka jää nyt PFT-stä tässä tehtävässä? Mulla on noista pari ennettiä, että se joku tota... Tässä sumu on ihan vitusti ja tässä PFT-stä menee reilusti se yli. Tonne kun katto, niin näkee, että 75 niin rupee näkyy sen kai. En muistanut vaihtaa jotain. Niin, varmaan joku 60% ihan ok. Niin sulla ei ollut siis niinku chat. Siis kyllä mä saan tuon tota, nämä niinku meidän setit päälle, että se tulee 50. Joo, niin, mutta in-game sen. In-game ääni, mutta mitään. No se Firex ohjaa meidän, että me ollaan menty varmaan ohi. Niin varmaan ollaankin. Mutta ei meidän sille tarvitse kärsää. Ei niin. Seurataan hamaan loppuun asti. Me ollaan yritetty siniset pisteet. Kommentit sille. Mä katson nyt tarkemmin karttaa, missä vitus me se on. En mä tiedä.
Varmaan tossa. Ollaanko? Miten kartassa näkyykö se tuolla? Tossa. Mä tiin toinen puolen niinku vähän yli. Ollaan me jossain tossa. No, ei pitää lattialla tien itäpuolella. Tulivoimaa näin pienessä puolessa. Tomeen nortissa, nortiistissä on ihan liian tosissaan olevaa väkeä. Me ollaan niinku weapons team. Toinen joukkue ottaa joku ryhmäkuvan tuon. Siirrytään ryhmäkuvaan. No, pitääkö meidän ottaa? Ai me vain mennään siihen taakse. Mennään parempaan porukkaan. Hey, get closer to each other. The flanks move into the center. Punch up! Flanks in the center. If we do a shit, yeah. Be offensively defending. Kolla mua. Aggressively defending. Yeah, aggressively defending. Ja sitten käytä kuulutte väärää, niin umpuneen. Yo. I'm be honest, I didn't understand anything in the briefing. Visually to the sword player. Yeah, don't worry about it. We don't need briefing. Det skulle ha gjort för två timmar sedan. Den är grön. Vi känns slowly walking in a gentleman. Good work everyone. Keep building at size. This position right here is the RV, so you just okay, yeah, we're chilling out here. Varma siinä. Jaa, antukaa. Then we'll be heading. Luota kautta. Run down somebody over. Ei luota auto. Ei sillä mitään luutattavaa. Okei, okay, siellä köysi. Köysi tarvitaan. Kyllä tarvitaan kans. Voitko mä sitoo sen johonkin haavoittumisen rahaa tässä perässä? Millä muuten me hirtetään se fireksi jossain kohtaa tehtävää? Kun sillä on 12 metrin köydellä. Aaaa. Pirun korkea puu täytyy vaan löytää. No kyllä tää ihan riittää ja ei se tarvi nyt olla. Ei sun koko köyden mittaa tarvi käyttää. Aatusta. Muiks sen tehdä niinkin? Ei nyt koskaan tullu sillä lailla kokeilleeksi. Sori, ei oo kokemusta, mutta hei, kiitos, että täällä on joku ammattilainen joukossa. Niin, no tietenkin ymmärrän, että se on kiva, kun se on pidempi, niin helpommin sitten nostaa toisen sitä, kun toinen roikkuu sen toisen päässä. Niin sä voit nostaa, mutta sun ei tarvitse käyttää koko köyttä se, että se roikkuu siinä. Niin, niin, mutta sillä on niinku vipun varten tai semmonen. Niin, niin. Kyllä, kyllä tiedän. Mitä vittua meidän oikeesti piti tehdä? Liikkuu muunnostelman vasemmassa laidassa. Niin siis me voidaan kävellä tonne noin ihan niinku mä. Menee niinku mäen takana aika pitkä. Tuossa niinku alkaa se näkyvyys. Jep. Ja kuka nyt miinakentän lähellä on? Se on ammuksia, ne kannattaa nyt ulkona. Mä menen ainakin hakemaan tämän maussin kun. Otin asemat yhden HE. Otin yhden raketin kantaa. Otin kaksi rakettia kantaa. Otin yhden KKB kanssa lisää. Otin
pari KK-pöytä lisää. Että sitten ammut sillä ihan huolettavaa. Joo, nimenomaan sillä en mä mitään. Ensimmäinen kontakti saman tien HE:ta menemään. Kyllä. Pistä se paskaksi. Me ei kysellä viholliselta, haluaako ne HE:ta, me ammutaan HE:ta. Minkä näkee, mulla on kahdenlaisia erilaisia ammukslippoja. Joko, mulla on treisereitä. Niin kun ne on identtisiä. Onko tässä toisesta, niin mä ehkä ammuin siitä vahingossa. Niin, kunnari. Are the IED explosives in this truck, the motor ammo? Yeah, the crates are right. They're like, I think 7-1 HE to smoke. Meillä on jotain heittimiä, mä en tiedä mitä niillä tehdään. Meillä on 60 millinen heitin. Sillä heitetään vihollista. Se on erittäin nopea käyttää. Siis mä vakuutuin sitä mun omassa ventissä, että vittu porukka osaisi käyttää sitä. Ainakin jollain niillä oli se heitin. Ampui ihan saatana nopeasti. Ampui ihan saatana nopeasti niillä pikkua heittimillä alkoi ampumaan. Niin kun sitä ei tarvitse setuppaa ja se voi yksi henkilö kantaa. Kyllä. Ja pystyy kantaa sen verran ammuksia mukana, että se nopeasti pystyy ampumaan sen tarvittavan määrän. Niin. How are we doing command and signal? We don't have long range radios, so... No, I... Should we stay on support net? Support long range? I guess we can do that on short range, just that we don't have the range. Yeah, I mean, I'm on... Yeah. Wow. Tuolla kuuluu lisää luontoääniä äsken. Ylimääräisiä luontoa. Se on vaan twikkingi. Luontoääni. Pahvilaatikko luonnollisessa ympäristössä. Kyllä. Yeah, you set the short range additional to 38.3. You can use the map buttons. Yeah, but on the weekend's glass, we will come on. So, we'll set the number for additional. Yes. Radio check, support channel. Cool, are you right chatting on this short range to me, or...? Yeah, I'll stick on this short range to me. Cool, yeah, What we'll do is once Bravo have secured this area, well we could... Yeah, I'm just gonna mennä etniin se ykkönen ja mennä sen vastakavasemman. Yeah, mä tiiä. Oisko ne noin? No varmaan ne. No joo, se on ehkä. Me mennään tässä. Joo. Aika on saarmaa. Aika. Okay, let's start. Tää täytyy juoksukengät jalkaa. Potential to the alpha. Alpha try to keep a 50 meter area between you and Alpha 1. Alpha 2. Noniin. Tää on suomen ruotsalaisten vika, kun ei muodostelemaan kysy. En mä ymmärrä suomea, niin... Ja Tuntsa ei... anna käskeä ruotsiksi. Ei jumalauta, tämmösinä on. Tiettäkö missä kohtaa tämmönen suunnitelma menee vittuiksi? No yleensä ensimmäisen kontaktissa, mutta kerro toki. No siinä kun me mennään nyt se tonne mettäjääksytään sinne.
Mitäks sä tiedät, minä ollaan menossa? Kun... Ei, mulla on mitään. No. Mä en tiedä, että toinen ryhmä nyt pysää. Ryke varmasti tietää, minä ollaan menossa. Mä en usko, että kukaan tietää, minne me ollaan menossa. Alpha 1, keep moving, currently best. Terrace 1 to see Overwatch 1. Try to move. Mä oon liian lähellä tietoa. Päätän nyt millä kenttää. Se minä kenttään kylässä. Niin, niin tonne Nordvestin, eikö näin? Eikö se joku yksittäinen talo? Tää on jotenkin taloja tuolla mettässäkin. Tai raunioita. Joo, ja se on varmaan se juurikin. Mitä uskot, onko siinä vihollisia? Ja siinä voi olla vihollista. Ai niin joo, se on, että se ei ole sun rajan ulkopuolella, joo. Jos siinä on, niin joku on kämmennyt vielä pahemmin kuin me. Ei vittu. Alpha Platoon will move to the markers just north of the first objective on our own speed. Bravo Platoon will stop to wait us at the yellow Bravo line 02. Onko toi pirastaa punainen viiva nyt niinku heitetty roskiin? Eihän me mehän ollaan justiin nää Overwatchilla nyt. Niin, mut me mennään nyt tänne Southwest. En mä tiedä mihin. Alpha 1, try to move along the red line, so try to follow the curve of the hill. Miltä tuntuu Frex ottaa ylisuurta ryhmää? Ihan helvetin hienolta. Mietin mitkä valinnat johtivat minut tähän tilanteeseen. Nämä on valintasi. Pitääkö tossa pelata toisessa puolessa olla vihollisia? Kun me ruvetaan menee enemmän Southwestiin, niin... Niin... Otetaan siitä vähän kovempi taistelumuodostelma. Silloin, ettei voi mennä häräpallossa ykkösen perässä. Mitä toi tarkoittaa käytännössä sitten, että taistelumuodostelma? No vittu, että kaikki ei voi kuulla yhteen sarjaan. Mennään jonossa, niin furajan kärjessä. Ei vittu. Mut mä oon KK-ampuja. Toi ei, ei toi oikein kappaikko. KK-mieshän menee Suomi-doktorinissa ensimmäisenä. Pystyy ampuneekana eniten. Niin, voi supressa saman tien. Mä oon mun enemmän laukauksessa sää tehtävä aikana. No mä laitan vaan sarjan heti kun tulee kontakti. Oikein. Jelmä kuoli heti. Muuten siellä on varmaan PRTM vastassa. HDP puree vaan siihen sitten. PRTM:iä kaksi kappaletta. Ja ne nyt tulitti niinku meidän eestarot reiseri. Joku ryhmä otti turpaan äsken. Mä oon... Vitu lähellä ollaan sitä kylää mielestäni jollä tavalla. Mitä vittua ne ampuu?
Miinakylttimerkkejä näkyy norppesti tai vesti. Ollaan menty jo liikaa. Tässä on yksi. Mitä alkaa liikkuu, sä oot vesti. Ampuu meidän tonne southeastiin tai itäreilusta, ampuu eri joukkue, että ei ammu meitä. Miksi mä pysäytän? Meidän pitäis nyt yrittää kai sana ammuttua sit. No niin, kun taas oppesti. Me nähdään se tästä jotakin. No se on reihän. Ei, kun se oli sinko. Saapuu Bravo-joukkuetta. Bravo yritti kuin sinkolla. Eivät osuneet. Joo, joku sanoi, että se on Road Alpha 4-3, mutta vitut se siinä. Ei se siinä ole, se on kauempana. Ellei niitä toinenkin täällä. Sautis näkyy jotakin liikettä, joku 500 metriä. Otetaan tähän tielle seis. Laskeutuu vestiin, niin ehkä näkyy sen perte, mutta miten kannattaako. Tässä on seis hetki. Ja meillä oli vasta semmoinen vihollinen näyttö. Neuvossa. Tuolla sautissa, ainakin ne kattoo tuonne vihollisen suuntaan. Tuut sä, onko sulla kiikareet? On, mä just kiikaroin. Mä mietin, että onko tuossa Southwestissa jotakin kaivettuja asemia. Ei näe kunnolla tästä. Täällä. Onko toi joku vaan runko vai jotakin muuta 220? Niin. Onko tuossa puujuurella, niin kun, onko siinä kaivettu jotakin vai onko se jotakin runkoa? Ei, lähellä. Näkyvyys BRDM tästä mun asemasta. Tästä ehkä saisi maussillakin ammuttua. Tiedän, onks liian kaukana? Onks sieltä? Siinä metsässä ainakin vihollista kommat ampuu sieltä. Meidän pitää mennä eteenpäin. Mä menen ekana yli, jos mä selviän paremmassa. Laskeutako sä oppisit aika nopeesti? Siinä pääsee suojaan. Joo. Oli liian paksu puurunko, ei päässyt tosta. Kärkeä mun. Aika tärkeä. Urheilun rooli meistä.
vestissä. Älä purea metterissä. Ottakaa muuten aseiden serotukset, ettei ole älyttä mulla 300 vakia. Piikillä vaan sinne suuntaan. Okay. Paljon sulla furianammuksia siis? 800 mukana, mutta teillä oli lisää varmaan. Koitetaan flankata ne täältä tien kautta. Ne vois. Sinko. Joku kuorma-auto. Southwestissa tai Southwestissa lisää kaivottu asemi, saattoi lähteä asemista pois. Paljon sulla on nalpa paino? 36. Okei, okay, paino. Mä en jatketa. Se lähti se kormoto pois. Saat ottaa se porukka irti tästä, kun lähti tuo kormoto. Moottoriäivä niin ei hävinnyt kokonaan, vaan se sammutettiin vähän kauemmas. Joo. Furean, mennään vähän eteenpäin. No tässä selkeen tonne westiin alarinteeseen silmät. T-mies, ota sä sit southwestiin tonne tien myötäisesti. Alle vaan mennäänkään katsomaan noin haudat tossa meidän vasemmalla. Perteemaa on edelleen meidän norppuista. Mennään me tehdään nyt niin, joo. Mä mennään Nalman kanssa alti istiä. Furean katossa se vesti. Ei mies tie. Oma. Oma. Oma sautisti. Tossa
Ne on tossa asemissa. Mä ammukaan. Haluat jostakin ampua, niin menee välillä Fureania ja Furean osoita teemiehelle konekiväritreisille ja paikka, niin teemis ampuu samantien. Sanokko valmis Furea, älä teemis mene. Mutta nopeesti sitten, kun meet. Okei, mene. Fureani taakse. Ei vajaaksi, lataa uudestaan. Oota, Fureani et ampu. Okei, anna mennä. Nice. Näyttää paremmalta, hyvä. Yks on vielä. Tota se HEDP. PRT me ampuu torpeesti. Kolmonen plankka me oikein. Joo, PRT me ampuu mennä. Sitten teki tota. Käy vilkatelut. Näet tästä. Sampuu se PRTM, se ei näe kunnolla. Se on ihan kolmonen menee meidän oikealle. Joo, se ampuu summassa, se ei näe meitä. Pidetään matamaan tässä, ei liikuta. Ai, miten kimmokkeesta. Mä laitan sulle, että et vuoda aina. Tosi mulla on lääkintä, joka tarvitsee tasan verran varmaan. Mulla meni tajun. Juu, mä tuun kohta. Tuo vitun PRT, kun se ampuu summassa, se osuu silti. Meidän joukkueella menee, että voinko me edetä vai? Molemmat lähti meidän oikealle. No vittu, niitä on suppressa toi PRT merillä. Voitais ehkä flänkätä niinku Southwestiin suoraan, mä tiedä. Ehkä me nähtäis sitten se. No meidän kohde on niinku suora Southeast.
toi PRTM haittaa ihan vitusti. Joku siis molemmat on siis kun tää. Ne molemmat ryhmät on Northwestissä. Niin meidän ei enää kannata mennä sinne. Mitäs Bravo hoitaa ton kohteen? Onko se niin oleellinen meille? Tiedän, että se voi nähdä meitä, mutta vittu se sattuu aika lähelle silti. Muutamalla se jäi vähän kopsahtanut, että ihan hyvin se on tullut. Tulkaa suoraan southeastin. Jep. Seuraavan nyppylän päälle vähän niin. Tätä on tästä mun edestä uudet asemat. Tuosta niinku 10 metriä eteenpäin. Ei sillä näkyy raatoja. Osuutti johonkin, sillä näkyy raatoja. Siis me tapettiin sen jo. Ryhmän verran kai. Onhan tehty meidän tehtävä jo onnistuneesti. Se on se kaivoma. Mikä jättiläisteri? Ei tässä kestää ikä ja terveys vittu kahdestaankin. Keskettiin varoittaa tuo kohteen ottamiseen siltä varata, että Bravosta ei saada kaluun. Sillä PRTM meni joku renkaa, kun se ei ole liikkunut mihinkään. Tulee niin hyvin fragia, ettei tarvitse siirtää. No ei vissiin singo pelota kanskaan. No ei ne kyllä vissiin osuukaan siihen. Pääsee sen verran kaukana, se tulee jossain vielä. No ei se ole kovin kaukana edes. Ei se voi olla. Kuuluu. No, kyllä sen silti pystyy ilman optiikkaakin. Se optiikka on hirveen zoomaavaa sen normiksi. Se ampuu ihan vitunmoisella hajoamalla tänne. Okei. Heiluttelee vaan villissä sitä tähteitä siellä. Semmoinen nurmikon kastelu ammumpi. No, mulla on se renkaat on tuottu. No mä vei, mulla on sitä kun vähän tuntuu siltä, kun se ei lähtee vieläkään vittää. Se on varmaan joku HE-osuutu. Joku on pitäis käydä tööttämässä kessillä sit. Ihan oikeesti kun jättiläistrentsi. Ei saa, täällä vähän on vitu älytä. Mutta pari pienempää skaivaa on luvan maassa, makoilla.
kunnon valli tässä. No niin. Enää kolme lisää. Kaivamisen aikanakin vittu traceri sähtäisikin valliin. Pidetään sun silmät sinne southwestiin. Joku juoksee siellä, ampuukin. Autti. Autti kontakti. Helvetti kun... Oli Furan koko asema, muut piikkaa heti kun Furan ampuu. 200 suuntaan. Okei. Okay. Vastataan heti kuvillaan teillä. Pystynkö mä linkkaamaan suoraan sun aseeseen vittu vyötä? Laita pari. En mä kokeile. Se on nyt laivattu. En mä pysty. En mä mietin, että pystykö mä vain jatkamaan sun pyöt. Noin. Mulla on kuin yksi pyö. Ai niin, mä voisin lähittää sulle sen yhden HL:is. Joo, nyt on viimeinen piimis. Ole hyvä. Kuka saatana niistä uskallis tulla häiritsemään ja rauhallistaa? Niin. No ei sitä ole hattunut taas ampunut. Ehkä se usko. Ampu meni kyllä loppu lyhyen sitten. Joo. No jos siellä on joku yksi sissi ja se sai KK tähän maalassa ja nassuun. Niin... Se kohde on suoraan saunut. No. Eli vielä saa varmaan lisää joukkoja. Ei nyt kuulosti, että joku ajoneuvo tuhoutuu. Saatan olla väärässä.
Mitä meillä joutuu tekemään? Bravo, saiko ton kohteen hallutun? Jaha, otas sitten seuraava kohde sit vaan. Ja. Oh no. Ruumiit hävisi. Vai häviskö? En tainnut hävitä kyllä vielä. Mitä me paristeet tehdään näin? Lähdemme liikkeelle. Ei voinut hakea täkejä sieltä. Suuntakohteena TRP-3. Vedetään tästä aika norttiin vähän matkaan. Tällaista tää nyt on. Nähtävästi me istuttiin tossa aika pitkään aikaa tekemättä mitään, vaikka oltais voitu ottaa se objektiivi vaan. No me kyllä suolattiin aivan perkeleesti tossa, että suolasin meillä. No niin, suolattiin. Totta kai me suolattiin. Me nää spesialisoitunut partio tässä. Kaikki pelit ja pensselit. Täällä vähän haavoittuneita näköjään. Koska nämä menee härän pallossa, niin nämä voi olla britteekään. Hei, hello. We destroyed two vehicles up on the ridge. Oh, nice. We're moving out to our position now. Go, okay. Mistä vetuisi kakkonen sitten? No mä tiiä. Jatketaan kakkosen mukaan. Eikö se oo hyvä? Eiku kolmosen. Siis anteeks se mulla on kakkonen. Mennäänkö? Yeah, I took Valke straight north and found Alpha 3, so I have no idea there. No kyllä ne löytää itsekin tänne. Jos ei löydä, niin oiksy. Mitä täällä tapahtuu? Tulee kuin omaa palloilee meidän pohjoispuolelle. Onkaan Firax. Ei kai. Mennään tänne norttiin. Siellä se PR-teema. Ruho lepää, missä se oli vittu olempi. Ei niillä molemmat PR-teemat. Juu, ne molemmat oli ihan vierekkäin. En mä ajatellut, että ne molemmat eka disabloitiin ja sitten vasta tuhottiin, niin ne ei päässyt karkuun. No se ei sitten ollut hyötyä, kun sitä ammuttu HL:lläkin.
Little Forest. PTV. Molemmat. On taas molemmat PTR tai BRTM siis. Otetaan. Edes, saatusti. Pure Anne. Etäisyys, kontakti, mitä? Haha, BRTM. Noniin. Maahan Pure Anne. Jos kontakti huudetaan, niin ei sitä pyöritä. Heti kun teemies on ampunut singolla, niin sit on muuta... Laakina. Onko se Kessi kans valmiiksi? Tuntsa. Heti kun teemies on valmis, niin tulta. Missä se on? Tuntsa, anna se Kessi, mä otan sen valmiiksi kans. Miten Anne vaan? Anna se Kessi, mä otan sen valmiiksi kans! Jos sinä et ota. Nyt näin. Ammukku valmis. Parannallepa. Paljon ammuit. 100. Turjaan ammu sitä turrettia siellä KK:lla. Ammuin 100, mutta se meni kyllä ihan jonnekin. Tulkaa pois sitä tuliensa, se turretti sitten tappuutu, niin se pystyy ampumaan yhteen suuntaan. Onks se disabloitu vai? En mä tiedä, ammuks se torni? Se herkästi disabloitu. Ammun kyllä. No se voi olla, että se pystyy ampumaan keulan suuntaisesti nyt. Siellä taloissa oli kanssa JV. Liikutaanko me tätä metsät laitaa, pitkä kyseen tuli heti näki. Paljon sulle DMS kuulija tarvitsen, mulla on vielä pari. 2 HE:tä olis vielä. Mä otan multa niitä toisin. Eikö mullakin ne vaan HE:tä? Oliks Furianilla jotain? Kaikki laatikossa oli vissiin HE. Jatketaan eteenpäin. Purea voi ottaa tosta asemasta. Yeah, he disabled one. The other one is somewhere in the west. Mä oon edelleen tossa paikallaan. Mä en tiedä, onks siinä ampuja edelleen. Siihen ei oo liikuttanut tornia pätkääkään. Torni on suoraan mua päin. Se on vähän huono juttu, se niinku pystyy ampumaan edelleen, mutta ei liikkumaan. Toinen Peter, Pertemme. Ammu vaan hoilla sitä sitten, jos mahdollista. Kuntsa otti osumaan. Se mahdollisesti kuoli. Ajaa meidän South Northwestissa, tee mies! Joo, oli vaan hoilla. Purean missin tos kanssa. Joo, tossa se on meidän Northwestissa.
uudestaan HL heti kun mahdollista sitä. Joo, hei paikka. Koiden tisaploida se torni. Joo, eri kulmaa vaan. Tästä varmaan. No, vois on näistä. Tänä pikku nortisti pakke, mitä on muuta kiverkäyntilaka. Ruvetaan räjähtymään. Tai jostakin puulta asema, kato southwesti. Kato southwestin puulta, mä paikkaan sua siinä takana. Et sä pahasti ole ottanut osuutta. En ehkä. Et sä ole ottanut. No worries. Tornia lisää. Se on ehkä vitun tisapuoltu. Se ei ainakaan liikkumakykyinen tunnu enää oleva. Kyllä se mun mielestä äsken vielä käänteeli sitä. Tai siis no ainakin nyt... meni eri suuntaan juovat. Nyt se ei näytä kääntävän enää. Talolta ampuu vihollista. Ei oo enää noita HE-ta valitettavasti. Aa, onks sulla mitään sen lakien? Ei. Vittu. Tuu vähän meikän takana, että näet jos mulle käy jotakin, niin voit raahata suojaa ainakin. Joo, mä kattelen. Kyllä se ampuu edelleen, mutta ei se tunnu liikkuva. Suojassa poistumista. PRTM:ltä mua se, mikä disabloit mahdollisesti AK:lla. Jaa, se oli AK. Kerran kympille, että meitä enää kaksi ehdotteli totta siirti Eastiin, mutta aika meillä kiire. Ei meillä ole, mä ihan hyvin harassa tota vihollista tästä. Singon pajaksi, jota vähän vaihan paikka. Tai kauempaa kulmaa vaikka tältä, niin vitun pertämään ampumalinja ei voi vahinkaan mennä. Toiseksi meillä ei tule kantamaan, kun me ollaan pitemmällä.
tässä nyt vähän tämmöstä palilla snaippaamista, mutta minkäs teet? Näytti, että nekin otti vähän nimittäin tosta irti. Ne oli tossa puuaidalla, niitä pyöri. Okei, mielenkiintoista. Mä sain parin osuttua, niin ehkä ne vähän luulivat meitä enemmän. Ilmeisesti. No, me voi ottaa nyt asemat ja pitää vaan piikillä niitä ja katsoa, jos ne tulee kurkkaamaan, niin ne rauttaa kohon. Yksi kuoli niistä. No niin, saatiin jotain sitä ainakin. No harmi, kun mä mietin, että vittu kun se olisi yksi HE, niin saisit tohon johonkin puuhua, mutta olisi varmaan tippunut siinä aidan takana kaikkeen. Mutta ei voi mitään, ne meni sen PRT:mään ja sekin on kyllä hyvä lopputulos. Niin, no jos se siihen jäi, niin se oli ihan hyvä. Joo, siis noin molemmat on disabloitu, ei ne liiku tosta vittu mihinkään. Joo, vaan ihan harvita, kun olisi pitänyt säästää taloa, mutta ei sitten mitään, jos se siihen jäi, niin se on ihan ok. Talolla näkyy taas ukko. Nostapa päätä sitä airalta. Ehkä se meni paikka jotakin. Nukuu sitä talon sisältä vähän kauempaa. Savua. Mielenkiintoista. Tää on paljon aika ikävä ase, kun tää on tosi tarkka. Tää on huono puukkotappelussa, mutta ihan hyvä tämmösen ammuskella. Sulla oli joukkoverkko kuuntelussa vai? On se tuolla jo. Onko sillä mitään ihmeellä tapahtunut, tekeekö meidän joukkoon jotakin liikkeitä? Nytkö ne ilmeisesti lähestyy tätä jostain kanssa? No ehkä ne lähestyy tuossa southeastista, ainakin joku ampuu sieltä päin. Tonne meidän edustalle. Joo, se taitaa olla niin, että sanoo, että näkee ryhmän verran porukkaa tai jotain. Jos oikein kettu olisi, niin nyt vittu juoksis tämän aikana, kun tuossa avutus on, niin juoksis tonne PRT:n raadolle. Kyys, että saako lainaa. Siis menis vaan tonne läpi, niin ei vielä varmaan olettais, koska se on keskellä peltaa. Huomaisin, että vittu jos sinne menis. Korjaus on vieläkin hengissä vissi. On vähän epäilyt, että PRT:n torni liikahti. Mut taisi lähteä, mutta joo. Sieltä sai korjattua se. Juu, vissiin tai putosko se. Ollaan samassa paikassa. Mikä se sama paikka?
Olisiko tää kun TRP 3 Nordist 200 se pieni mettä? Aa okei, me ollaan nyt menossa TRP 1. Kai sieltä voi sitten tulla sinne päin. Koitin disaplottaa sen PR-teemän tornin, kun se näköjään korjassa. Mä oon muuten yksi raketti ja kessi mukana. Okei, se on ihan hyvä. Meillä on siis nolla sinkoa nyt. Menisikö siellä taas tornin paskaksi? Se ei ainakaan liikuttais. Onko mä oon nyt TRP 1, niin mä juoksen suoraan sinne Northwestiin teitä suuntaisesti. Mä haluan sitä TRP 3. Itse? Joo. Itse? Se metsäkaistalle. Mikä niinku tien pohjoispuolelle. Yes. Tästä länteen näkyy toi TRP-10 tai se kohde, mikä siellä. Joo, sais ton vitun PR-tämän helvettiin tosta, niin ne ei enää korjaa sitäkään. Oliko siellä paljon respoja, että mikä siellä muuten on tilanne? Hekeltä 20 respoa tuossa yhdessä alussa. Okei. Okay. Mä muuten näen teemies tuonne talolle hyökkäinyt omia sen southeast puolelta. Tai itäpuolelta. No mä koitan kuunnuttaa pitkään, mutta en ihan tajunnut, että missä se ykkönen menee, mutta vissiin se hyökkää sit jo. No joo, noista purean päälle tänne, niin paska tota yksi PR-teemä tuosta. Ja... Mun pitäisi olla aika lähellä teitä nyt. Sinua. Mä kävelen nyt tätä rinnet alas tässä. Rinnet alas? Joo. Mä ollaan sitten tähän nousee tää maasta tänne meidän suuntaan. Niin, nyt se alkaa nousemaan mulle taas, niin te ootte varmaan siinä mun edessä. Aika varmaan joo. Ei oo mitään merkkisavuja ole, mutta voin uhrata yhden valkoisen savun. Heitin keskelle meidän metsäkaistalle tää savu. Oon mä nää sen. Noin, hyvä. Nää sulle kanssa. Ykkönen on kuulemma nyt pääset tuohon mäen päälle TRP-kolmoselle. Me voitaisiin uploida se PR-teemä, kun purean pääsee tänne, niin... Mä annan sen kessin vaikka sulle ensin, niin satoi tässä. Joo. No siinä on kyllä riski, että se toimii vielä. No kun se korjasi aikaisemminkin sen, niin se on vähän riski. Mä oon aika varma, että... Missä sä oot tästä savusta? Tuu savun läpi Nordwest. Nordwest. Tos. Hmm.
sen yhden käsin. Onko mä ylissä vai ali? Mä en ihan varaa. Mä ehkä mennä lähemmäs ampumaan. Mä annan sulle paketin. Koukotako vittu suoraan tuosta pellolle vaan ja täräytetään sit. Mä en näe, että tuossa saattaa omia olla tuolla talolla, kun ne eteni aikaisemmin tuossa ton toisen PRM vasemmalla puolella oli oma. Paljon tuohon vittu matka. Hei, vihollisia edessä, Southwestissä, kivikon luona, kallion luona. Southwestissä, vasempaan niin kalliosta, niin ne juoksi niinku oikealle päin. Voi olla omiakin siellä jo kaksi. Ei, ne oli vihollisia, niillä oli niinku kahki, ruskeat uniformat. Koit. Ja piikille. Minä piikille. Viimeksi ne tuolla airolla meni vilisi niitä, mutta no jos ne on päässyt puskemaan vähän takaisinpäin, niin... Eyes on enemies between 2 and 1 at the moment, somewhere very close to tier B3, northeast side of it. Meidän liikkulee varmaan tossa takaa, et me ei nyt varmaan saada mitään niinku silmiä niihin taas. Mä toisin, kyllä jossain myöskin silloin silmät siihen samaan viholliseen, se olisi niitten vielä lähempänä ilmeisesti. Meidän talolla ainakin on vihollista, kuuluu AK siellä. No nyt näkyy sen kalliolla taas. Kalliolla. Metrin vieressä. Ykkösellä on vaan kaksi kaveria siellä ja ne on ilmeisesti. Putos. Se hyppäs siihen kyyti. Siis se hyppäs sen lava siihen taakse päälle. No, sille kävi huonosti. Sain jonkun muun ammuttaa päähän. Okei. Okay. Tee mistä tulee kaverina. Kävän työttäen on perteemä. Ota, joo, suojata eikä sua. Saat laattua, niin. Hyvä. Valmis. Omat liikkuu tossa vasemmalta, Southwestissä siis. Saatat tulla tuota vihollisia päin. Takavaara. Mä toivon, että se ei herää tosta enää. Palaa aika lupaavasti ennen. Herää, mulla on kysynyt, pitäisikö me edetä. Jos edetään, niin sit me liikkuu. Mulla tutkaan tossa. Me pitää liikkua vähän vasemmalla ennen. Ehkä. Tai ehkä tää on hyvä. Southissa etenä jotain ilmeisesti omia vestiä. Joo, omia. Tuo oli oma sinko. Mä eikö aina Petri on lopuisesti tuhottu kanssa? Tossa sitten toi tutkaisema on. Näkyy. Sisällä ehkä neukku. Joo, on. Teemies etenet tuohon PRTM:lle. Mä en voi elätä vielä. Mä tampuu kans sen talon. Pystyy tukemaan, voit liikkua meidän taakse kanssa.
joutuu furemeen taakse. Saan nyt tyhjä, mä otin ton viimeisen ulos sen. Edetään tuohon aidan kulmalle, tuo puuaita. Ja sitten katsotaan tuo Hesko. Varovaisuutta niitä Heskon suunta. Ei, otetaan niitä Heskolta, otetaan Heskolta asema. Sanotaan noin omien vähän tulla tähän lähemmäs, niin... Se haluaa, että me puolustetaan vestiin tästä jostain tutkan vierestä. Meidän pitää ottaa tuo tutka haltuun eka. Jees. Tää on kipääreillä ensin. Tästä oikealta puolelta. Tää on tyhjä. Tää vähän katso, että toi toinen, missä on toi torni, voi olla parempi. Tuossa taittuu toi rinne sillä lailla, että sinne... Taittuu niin pahasti, ettei näe sinne. Eipäs mennäkään, kun tulee traceri ihan vitun kaukaa, se on taas PRDM. Näkyy tuolla toi vitun luuska. Ihan saatanan kaukana. Joo, mä suosin katsomaan, missä toi ees. Joo, ei oikein pystytään vaikuttamaan siihen ainakaan. Toi jossain läntisaksessa on sitä. Nyt pitäis olla... Siellä on molemmat pertemät. Toinen on vaan taaempana siellä. Vähän kauempana. Montako vitun pertemät niillä on? Times BRDM somewhere west very far. Missä me nyt ollaan muuta? Onks sä teopenellana vai? Ei, tää on kymppi. Okei. Eiks sä kymppi? Ei ku ei muuten oo. Ei tää TRP kymppiä ku. Ei mulla niin pitkällä vielä. Me ollaan ROT 2, joo. Me ollaan ROT 2. Se on kadonnut se TRP palomerkki johon. Niin onkin. Joku on poistanut se. Joku on kämmän jo poistanut. Ilmeisesti. Seuraava kohde olisi tästä tuonne länteen alarinteessa, mutta tuonne nyt ei oo mitään asiaa yllättää. Hei, ulkona vaunusta joku hillu. Pitäisikö snaipata? Pali snaippaukset tulille. Jep. Etäisyys kilometri. Tuut. Nyt se siitä vaan. Ja se tuli taas ulos sieltä. Eikä osunut vai? No ei varmaan. Ei mitään juoita esyöstä. Voisi laskea. Toi on nimittäin poikittainen tie. Tuo on iso valtatie muuten varmaan. Pireksiä vissiin saanut kuulan kauan, kun ei puhu mitään. Ei nyt se heräsi. 2.50 about. Se saa sitten ROT A6:lla. Vois olla muuten se joo. On sinne aika lailla. No on sinne vähän enemmän kuin 900 joo.
Se on aika lailla kilometri alkaa olemaan. Jep. Enemmänkin. Eli 900 saas herotuksen. Tää lentää aika suoraan tää laaki. Se liikkuu. Voi hyvä tässä ammuskella, kun mulla on liikkupaita varmaan 4 jäljellä. Tässä on vähän lisää. Mä en ole vielä mitään, että saa kyllä liikkupaita. Nyt tykittämään VRTM torneja tonne kilometriä, lähtee liikkeelle. Se on tuolla ROT 2, A6-osilla. Lähti eri suuntiin liikkeelle. Tuohonhan toi yksi jäi. Joo, niin jäi. Toinen meni jonnekin tuonne vasemmalle. Pystytäänkö me nyt ottaa sillä, että kauan vaan kentällä sektoreja, kun ei tarvitse PRT-mään varoa. Joo, kyllä. Ne on siinä. Kymppi haluaa puhua, jota mä menen kuuntelemaan. Joo. Ja kun te kuolitte sille PRTM:lle, me vittu suolattiin sillä HE-raketeilla vaan sitä PRTM:ää ihan vitusta. Se disaploitui johonkin niin HE-raketeista. Me sitten tykitiin pari kertaa eri kulmista aloin tykittää sitä tornia, niin siis lopulta se meni jumiin. Tonne. Sitten vähän elite snipattiin tuohon meidän sautistin puolelle, tai tuohon sautin puolelle talolle vihollisia. Niin, niin. Tuli, oli aika paljon siellä vai? Oli siinä ainakin ryhmä. Pyörii tuossa puuaidalla. Toinen perry näkee tähän sotana. Niin kuin meidän osalta tää tuntuu menee vähän hyvin. Se oli vähän ikävää, kun se perry mä huristeli vaan siihen viereen, eikä se kuulu ollenkaan. Näin. Mutta muuten meni varsin hyvin. Jos olisi jo pitusti konekiväri ammuksia, niin kyllä sitten silläkin voisi tykittää takaisin tuoda PRTM, mutta ei tää jäällä niin paljon ammuksia. Ei varmaan oo, kun sitä ei ota sen. No, noin 600. Se ei tykkää meistä. No, meidän kavereista ei tykkää ehkä, kun ne tuli näkyviin tossa. Siihen on joku, ootapa kun se meni tohon kohtaan, niin... Siihen ihan oikeesti kilometri matka. Nonne. Kuulemma iso kuva on se, että Bravo yrittää nyt päästä tuohon Waypoint 2 asemille ja sitten ne menee tuohon TRP-10 sen jälkeen. Joo. Me lähdetään sitten sitä Bravo Waypoint 2 kautta tuonne, mikä se on sitten onkaan seuraavan TRP-20 kohteelle tuolla etelässä. No. Mutta ensin pitää odottaa, että täydennykset pääsee tähän. Meidän hurjasi täydennyksiä meidän ryhmässä. Kyllä. Niillä muilla oli vähän enemmän. Niillä voi vähän enemmän olla. Voi joko laitetaan konekiväri kuumaksi. Kilometrin se rotus se.
Ei tule päättymään kyllä hyvin. No ei se heti osu. Heti kun sä alkaa ampua traceria, niin pääät patalaksi. Onko edes mun kudel mitään lämää tässä etäisyydessä vai? On. Kyllä se voi mennä paskaksi edessä tuonne. Hesko on kiinni konekivääriä. Aiko kilometri? Se liikkuu vittu. Hei, tuo toinen näkyy tuolla no, talolla. Kun se pysähtyy, niin voi sen ampua. Talolla näkyy toi. Paremman. Okei, valmiina. Ammunka. Ammu vaan. Kymppi haluaa mennä tuonne kumppaiden salttipäähän valmiiksi lähtee liikkeelle. Kato nyt! Se säikähti! Nyt meitä ammuta takaisin. Lähetään menemään. Kyllähän mä lähden. Se säikähti sun konekiväriä. Ei mä tapoin tän miehen. Ei täällähän on meidän varmaa eli... Onko luuttia vai? You better have about 20 feet back from what I was expecting. You fucking do as well. Lähetäänkö sotimaan? Helvetti. Kyllä kesti. Luuttia! Mä luuttasin jo tärkeimmän. Temper, can I have a stitch? Tee mies, mulla on sellaan ammuksia, jota voi repustus olla. Mä yrittääkö vähän kiväriammuksia lisää, onko meillä tässä? Mä voisin vielä laittaa vaan tässä. Mä voin myös mä ottaa ammuksia. Normili. Mun repusta voi ottaa kaikkea, mitä siellä on. Noni. Mä mietin, että tuntematon morjasta. Jos mä tuon suplia tähän, niin muuttaa vaikka Shingon on laakeakin. Huone. Kapitan. Mä otin meidän ammuksia. Alpha 3, what is our current position? Raako. Lähetekö meidän lisää tappiota? Sä olet voinut ottaa enemmän ammuksia näillä pesolla. Vittu. Tässä on sitten. Mulla on meinaa itellä 10 muualla inventory. Näkö mulla on nyt lippaita. Onks herroilla mikä tilanne? Onhan tarpeeksi. Can I borrow your moors for like one round and then I give it back to you with a resplit? Like road A free mark or something like that? You see to the... Like hit the road A free mark, don't you see that? Like, can I borrow your moors? And one like round, and I'll give you two. Just so I can fucking hit one of these BDRMs. Cause we need that BRDM straight away. Yeah, I just need you in range of that BRDM to the far west. The other one. Be back in a sec. I'll let me move the A6 marker. Did the road A6 marker? Mä täytyy sanoa, että harvinainen ilmiö, kun tulee lainaamaan sinkkoa, että ne ampuu PRT-mään. Yeah, we got eyes on it from here, we're trying to get mortars on it as soon as. Okay. Yeah, and if that is free... Mä tiedän, että se on muu, anna mä teen mielempi. Mä tiedän, ehkä se on itse varma. Yeah, mate, go... Ei se ollut kuitenkaan siihen, mutta... Mä otin ne jo talteen. Mä ammuin tän miehen. Ketä nää oli? Tää on nimeltä Aisen. Eli ei mitään haju. Mutta hei tuntsa. Me disabloitiin se toinen pertemme ja käytännössä tuhottiin se tohon. No hyvä. On nopeet lasit. No niin, mennäänkö? Joko sä tee mies sait sen singles? Joo. Se. Mennään.
shout out to CRP4, get in. Nemme alfa, mikä toi on Bravo 3 Waypoint 2, josta me hyökätään kolmannelle kohteelle. Tuliko se teidän mies mukaan? Joo. Se tossa. No. Mä näen näiden lasien kanssa. Ei ollutkaan nopeat lasit. Ne oli sokeat lasit. Se oli enemmän kilomukko, kun se olisi laittaa maavassa ja se väitti, että se osuu sillä, että se ei 300 metriä lyhyeksi. Se oli itse varmaan kaveri. Sillä kai niitä kilonappuleita sitten saa. Joo, ei sillä osaamisella mitään tekemistä sen kanssa. Helvetti, me ollaan väärällä mettäkaistalla jälkeen. Mä vaan seuraan sua. Sokeat johtaa sokeat vai? Minä olis tätä puskalina. Tää on paljon harmia nopeaa, että mä kyllä osaan aiheuttaa, kun vaikea vaikuttaa tuonne kauas. Siis ne on hyviä, kun niitä osataan käyttää. No sen niistä neljä ei tuhoutunut. Puskan taakse piilon kykkimään. Meidän pitäis laittaa monton pohjalla. Tämä nyt jaksais mennä sinne asti. Haaksot, mä juoksen ensin. Mennään tätä vaan. Olen kiikaroinen tässä. Kiinnostuskiikari. Mihin toi oma ase takana? Omia on vestissä. Niin on kontaktissa sauttiin. Tässä on metikassa vai? Niin. Joo, näkyy vihollisia southwestissä metikassa. Omat ampuu sinne. Jos osut kunnolla, niin ammu. Ei, ne juoksee. Ne. Siinä on liikaa kasvisuutta, että mä en turkaa kyllä. Voin kyllä toki yrittää, jos mä näen jonkun ison laavan. Jatketaan southiin vähän. Otan näin lepa kärki, koittakaa Furenin kanssa potata niitä vihollisia. Mut se on... Ei, meillä on vihollistakaan sidässä. Siinä on varmaan vihollista ja sitten omia heti sen jälkeen tulee idässä. Pitäisikö meidän pikkasen puskea sit vai? Suojainen kohtaa. Laidassa on joku rakennus. Tuntsa. Mennään eastiin.
Siinä toinen puoli heti vihollista. Idäs. Ammu joku konekiväärin miehen. Mennettekö teidän tien yli? En mennyt. Kuurea meni. Furan itään, 50 metriä. Suora iski teistä. Juu, ammun yhden. Puun takana, elää ehkä. No 50 metriä idässä oli. 6. Se lähipu 6 vai? Lähellä 6. Siinä oli joku takana. Edelleen elää. Kääkri. Mulla on jokin suoli. Hurean, pysy maassa, heitä granaatiri. Voi vittu, hurean, pysy puutakana. Puutakana. Hyvä. Koska tuo osui johonkin oksaan. Heitin toisen granaatin. Nord. Neljä. Hyvä granaatti. Joku Nord, johonkin osu. Nord itse tulee päälle. Hoittakaa se. Mä hoitan enemmän oikeeta laitaa. Mä otan neljä. Osuin siihen. Puran sen putos yksi ainakin maassa oli, tai siinä heinikossa, niin se putos. Hyvä. Pusketaanko? Ei vielä. Hoitakaa sen alempa. Okei, hoidetaan. Me pidetään tää toinen suunta. Siinä on pari ruumista, Furan. Vaan yhden osuin meni veltoksen tila, mikä en ole selkeän enempää. Voitti. Odotetaan toi savu, mennään sitten eteenpäin. Savusta 10 nortti. Okei. Okay. Tosi oma ruumi. Yes. Tosi sinko miehen ruumi. Meikäläisten siis. Ota raketit sitten kantaa, jos sulla jotain. Mä otan mitä pystyy. Mä hirveesti pystyn. No mä ottaa loput sitten. Mä lähden teemiin siitä nyt. Joo, mä oon tien vestipuolella, katon nortti. Saitko sä kaikki? Sait. No, 3 raketia. Hyvä. Mä en usko, että tästä enempää on idässä vihollista. Mä luulen, että tästä itään tää on puhos. Mä luulen, että Furene mun sektori on tyhjä. Me suolattiin ryhmä. Ja sieltä saattaa löytyä loput tästä ryhmästä. Ja tää on muuten AFI-ryhmä. Me tapettiin joku yksilöinten. Mä tapoin yhden konekiväärimiehen, kun liitettiin tie, ja mä ehkä 3 tai jotakin tänne tien tai oikealle puolelle sektorille. Tiemies tappoi tänne sen yhden. Eli mitä se on 5? Voi olla ihan hyvin jonkun ryhmän tai jonkun aviryhmän rippeenä. Joo. Mihin vittu mun muista? Jääksin jotain luutettamaan? No on siinä peruslämärikamat ja... Mutta löysin raketit tolle D-miehelle. 3 rakettia mulla on kannossa. Otetaan siihen tää compoundille. Mä en löyä sitä ruumista. Onkin tähän tien lähelle mä ai kun tässä on veri jälkeen, se on hävinnyt se ruumis. Siis minne teemies meni? Oliko teemies vai? Mä otin sen tien vestipuolelle, tuo liikahti just joku toi nortiistis tien toisella puolella. Mä osaan varmaan mä sitten. Käydään sen nortiistissä. Teemies tai... on edessä. Ai joo tossa. Siellä voi olla vihollista, mä olen täältä siellä vielä vihollista. Niin no, mäkin tuolla missä mä tähtään, niin siellä viimeksi liikahti. Anna mä otan alla pakariin. Joo. Koska mä, sä saat mut ehkä ylös, jos mä kuon. Fureantuu mun vähän takan.
katson teidän takasektorista oikeeta laita. Missä päin se täällä liike oli? Olisiko joku parikymmentä metriä tiestä? Se oli melkein tässä mun tasalla jo. Me ollaan sun tasalla nyt. Tässäkin kuollut seppu ainakin. Joo, no, siinä just. Voisko laittaa joku ruumis nykäs siinä? Se kuoli loppuun. Vois muuten ollut. Just se. Tässä enempää kontakteja vaikuta oleva. Ehkä se oli yksin sitten. Vaadettiin honoma. Se oli tosta samasta ryhmästä ihan varmasti. Kokoonnutaanko se nyt tuolla? Vähän alarinteeseen pääsee, sitten pääsee tuossa noin kohta rakennelmin taakse. Otti kukkaa osuma. Ei. Kaikki on hyvin. Se konekiväärimiestä tuossa tien puolella, niin tuli vähän semmonen, oli vähän semmonen olo taas, että pittu kun olisi joku puukotus tai melemori. Jep. No, teetään puheen laukauksen, jos puhuttiin sen sillä, niin ei sitä kukaan puhu. Mutta tää compoundi täällä oletettavasti vuora vihalliksi. Missä se compoundi on siis? No Sautti. En edes. Sautissa, okei. Joo. Katsotaan se. Ei me täällä ei kai yhtään omia mennä. Joo, no tossa idässä oli joku oma kuolo. Jotakin omia tässä oli, mutta nyt saattoi kuolla kokonaan. No juu, mut me tultiin jo vihollisia selkeen, niin oletan, että... Vihollisen Petteri Southwestissä tossa kaukana. No se ampui meitä. Mä sanoin se, joka ampui meitä, että pitää kyllä mennä vähän enemmän tästä Southeastista ennen kuin mennään rakennuksiin.
Southwestissa kaukana. Näkyykö sieltä mitä hyvää reittiä flänkätä sitten kohdetta? Kuinka paljon tonne? Tuo ison tien eteläpuolelle sai mennä. On siinä varmaan joku puskalinja, silleen ettei ne ei oikeesti edes näe siihen kunnolla. Vedetään takaisin tuonne tielle ja kerätään tuonne checkpointille. Tässä... Joo, kyllä tuossa on varmaan joku puskalinja, mutta siihen niinku tosi hankala valvoa sitä. No on varmaan. Päästään näkin tuolla mettään pitkin menee. Reisireitä vinhuu ihan villisti, kun ne kimpoilee tuolla jostakin. RNG-lamput tai opeta mennä. Niin se kun on näes varmaan ampua, tai sitten kun me mennään sitä metsää pitkin, niin... Checkpointilla menee etelään metsäkaistalta pitkin pääsee ja sieltä menee PL-07 ja siellä menee sitten puskalinjaisen kohtaan. Tästä paska perreen. Mä oon edelleen tunne, että se ei yritä ampua meitä. Siis se musta tuntuu, että ne on oikeesti kimmokkeita, kun ampuu tuohon meidän alemmas omiin. Tiedättekö kuinka häiritsemään on se, että nyt Haaris ykkösen äriinä muutti oman kaunsa eli se alfa kympiksi? No. Pidäkskö putos vai? Mennään Southeastin. Joo, tässä pääsee. En mä tiedä. Joo, mä ymmärrän, ei sitä callsignia tarvi muuttaa, sä vaan käytät sitten tää alfa 1 on johdossa. Ottaa komea. Alpha 1, taking command. Vai mitä sä meni? Jotain sinne päin. Tässä menee se hieno kontaktin ilmoittaminen. Tää näyttää aika suojaiselta reitiltä. Eikä tällä näe mitään. Jos oikein ryhkäyksiä haluaa, niin menee ton pellon yli, että heilahtaa. Me flankataan tän. Tuo menee jotain omia, onks se Bravo? Siinä oli aikaisemmin siitä kohteesta norttia näkemiä. Suomen Southwestissa on Southwestissa omia. No on, kato. Joku ehti ensin. Me ei mitään kuin peräis. Aukean yli, vai? Mennään tätä mettä reunaa, ei mennä niin hulluja. No. Vittu, niin tää missä on ryhmä. Ainahan vois jalottaa. Se on varmaan se Bravo. Se on varmaan. Jollakin muullakin oli sama idea, miten tonne pääsee ehkä.
se Bravo joku suunnitella. Sen verran tietysti. Mutta jossain TRP 16. Niin, aamu joukkue meihin. Joo. Tää on kyllä hyvä rinne edetä, kun on niinku peltävä, jos ei tule tohon, niin vaikea puolustaa, kun sun pitää olla vitellä niin pellolla kattelemassa tänne alaspäin. Tosiaan näköjään vastarintaakin. Laatikoita, niin ei oo ammuksia jo tossa. On se vissi aika kova kontakti tossa kohtalla. Ei mennä tosta ainakaan vasemmalta puolta, kun siinä niin vitun kova kontakti tuntuu olevan. Se on se actioni. Joo, se on semmonen klusteri tällä hetkellä varmaan sinne. Jos jotakin haluaa ottaa, niin varmaan oikea laita tuosta kohteesta. Ei mennä sinne kohteelle. Mulla on semmosen kohdetta kohti, ei mennä kohteelle. Mennään sinne Alfa 2 merkin, niin missä vitus se on. No, se on kohteen, kohteen takana. Länsikolla. Tässä on jostakin... Mennään tuosta vasemmalle. Niin, mennään ihan kartan laitaan. Tossa ei kärki, mä en tiedä missä me ollaan. En tiedä, mä ollaan tossa sattun täällä. Aika hyvä vastaus. Mä oltiin PL07 Southti tai Southwestin kulmassa äsken. Niin. Toi puulinja on kartan toisella puolella. Raja ulkopuolella siis. Vestissä olevat ei oo. Saudissa on. Joo. Tossa on muuten joku vittu sellainen rakennus, että se on varmana miehitetty meidän varpeesti. Näinkä, että sillä ampuu viholleen tällä hetkellä. Tää on idea olla siellä, ei kiinnosta meitä. Se vähän haittaa meidän kulkemista. Mitähän meidän savut? Pystytäänkö meitä ensin savut? Täällähän löytyy HE-raketti, niin ehkä sais sen paskas, kun puhutaan talon. Ammutaanko se? Mihin vittu, mä olen ulkona nyt. Pitäisikö me ampua se paskas? Furaan otetaan ainakin KK-ne siihen. Tai sitten me koitetaan vaan liikkoa ohi siitä. Meidän se Alfa 2 asema on vitusti ja larintessa. No mä menen kärjessä, jos mut ammutaan. Eli sitten, jos sulta ammutaan, niin paskotaan talo. Okei, joku muu alkoi paskomaan taloa jo.
Ammussaakin P-mies sitä kerran, niin... Läsäytä menemään. Tunt saatiin osuma. Tunt saattaa osuma, joo. Vesti. Alarin tässä vai? Alarin puulinja. 280-90 välillä. Ammu hoita sinne. Ota mä ammun puuta, mihin ammut. Tohon kohta. Paikka itseäni tuntsu. Alosta ampuu! Talo on vasen ikkuna. Vasemman puolimman yläkeräikkuna. Yksikin pois. Kurea haavoittunut. Onko se savuteemis? Ei oo paikkaa. Ammu singo. Lopeta paikka, mä menen torniketti itteensä ja ammu tuolla singolla talo. En saa tuntsaa pelastettua, me en ehdi luultavasti pelastaa sitä. Yksi ikkunasta hyvä idea. Ammu vaan sitä taloa. Ammu vaan lisää sitä taloa. Se on ihan sama, sitä pitää nyt vaan ampua. Asia, kun mä tulen pois tuolta, tai tulen takaisin alueelle, niin tuossa sanomista. Joo. Ammu vasemman kerran, yläkerran ikkuna, jos pystyt ampumaan. Vasemman puolimainen, yläkerran ikkuna. Koitan sitten. Voi vittu, kuoliks se justiis? Voi perse! Miten? Lisää sitä taloa vaikka singolla. Voidaan pelastaa tuntsan, koska Fureani lähti tai jotakin, niin se kuoli. Ei jos olla Fureanin ruumilta löytyy savu, niin sekin on ihan hyvä. No jos mä löydän. Saa sykeen, joten mä pystyn pelastamaan sen. Se on vaan tosiaan, mä otan siellä keskellä aukeaa paikkaamassa sitä, niin se on vähän hasardi. Joo, mä en nähnyt mihinkä se Fureani putas. Se on sieltä vasen puoli, jossakin niin pikku puun juurella. Vai häviskö se ruumissa? Nyt tässä hävinneen mä näen aika lailla kaikki, eikä tässä ole ketään. Okei, okay, no ei voi mitään. Mä nyt pitänyt taloa piikillä tarvin kanssa vedetä sitten joskus. Joo. Mä pelastan tämän sankarin tästä. Tuntsa heräs, mä tuun takaisin ylös. Niin mä menen. Tuun takaisin nortiisti. Mä en varmaan pitää ottaa tätä aloa haluta. Mä näen varmaan bussin.
mun sniperista. Sotamutti ja Larinteista me vastattiin sen, se varmaan kuoli sun ampuja. Ja sitten me talettiin ampua talosta, kun mä yritin lähteä paikkaan sut. Joo, koska se oli muista yksi laukaisi, se oli tappanut. Aika nopeasti vastattiin siihen, niin se varmaan rippas. Joo. Valuu verta. Saat kipulääkkeen vaikutuksella. Saat kunnossa. Mä sanoin, että toi vitun talo paskotaan eka kokonaan. Mä vähän sitä mieltä. Onks meillä ammuksesi? On, mulla on ainakin yksi ammus täällä rakettia. Vitu Furjanin raadolla oli, mutta kun se vissiin T-setti, niin... Mun puolesta ammutaan vai sieltä tuntuu. No niin, ammutaan lisää. Ammu silleen, että varmasti tilaa se. Vielä kerran vai onko sulla raketteja vielä? Yks HL vielä puhuttu vähän sieltä. Mulla on sulle raketti kans yks lisää. On mun vaan yks HE vielä siihen. Just tuli vissiin piikkaa sieltä alarinteesta. Sulle 3 CP:llä pitää kertoa, että markkereita ei siirrellä pelin aikana. Ja miksi sitä disablointi ei toimi? Se vissiin, että se joka omistaa ne markkerit, niin pystyy siirtämään niitä. Se huristelevista oli. Mennään tänne. Alas. Friendlies! Friendlies! This house is clear. Ai, is it clear? Okay. Yeah, it's clear. Tuonne se huristeli se oma auto. Tuonne se meni se oma auto.
johonkin tähän puun juurelle se ammuttiin selillekin. Voi olla, ettei ruumista enää oo, mutta... Jompikin näistä puista. Aika varma, että se telas, koska se ainakin ei enää vastannut kertaakaan mitenkään. Enkä sano, kun ruumit taas häviää välillä. Jäkki. Kirkon tornissa snippäri. Voi vitsi. Single maal. Firaksin tilas. Heitin ees kun kirkon torni. En mä tiedä, pitää meneekö se johonkin suojeluun. Jos sä olet todeksi kirkon heinää. Se on ortodoksi kirkko luultavasti. Onko se Spravonkaan kuristellut meiltä sitten aikaisesti? Siis se joku pitu auto ja meistä on joku kirkomento auto. Ja noi RL oli alfa miehi. Joo, en mä tiedä minkä takia toi kolmannen tuli tonne missä me oltiin. Sinne aikaisemmin tappelin näitä koppuja tai objektoja pohjoispuolella. Se oli jumissa vissiin tiellä. Jossakin elossakin olevia sitten. Nää saattaa olla näiden savuja nimittäin. Semmoinen ihan hyvin, mutta mennään kanssa. Joonas löyti tältä kanssa. Täällä oman ruumis. Retro. Se on hengissä. Okei, mä tuun pelastaa. Tos suojaus. Mä rahaan sen suojaan. Ei tarvi, ei tarvi. Niitä pitää pysäyttää nopeasti vereen. Kun sä suojat tähän oikealta puolella puskaa, teemis jos tuut antaa CPR tälle miehelle, niin ei kuole. Joo. Mä menen tätä puskalinjaa pitkin vaan. You gonna be a fan. Kävikö sä teemis kuinka etelässä? Ei, mä oon tässä malevan vieressä. Niin, mutta kävikö sä etelässä siinä vai? No se ei pääse. Marika kävin siihen, mä en nähnyt sinne juuri mitään. Joo. Sun paikat. Anna se perä. Voit suojata, alkaa suojaa. Pärjä yksi. Kui. Kiitos savusta. Se tulee kuntoon.
Käyttäjä mies vähän se etelässä kattelemassa. Eti ruumiin se Doc tekee. Hello! Täällä olis Joonaksen SVT. I love you guys so much, thank you so much. Helvetti jos se oli se kaveri, joka on. Yeah, we were trying to spot the BDRM in the Vic. And then I heard all these guys shooting down there. Well, you were lucky. We yeah, bought well, you. I got two of them and then I got clocked from the guy that way. Well, you did pretty well. And you got it on fine. Thanks, dude. Much appreciated. Can I get some more from you? You got one. Oh, yeah, see. Perfect. Yep. Cheers, gents. There's enemy PRDM. Somewhere southwest. Hei mies. Ota HED. Tulla kessi. Sinä etelään vielä. Koukotaan sen vasemmalla. Ilmeisesti tää kaveri oli suolannut Nurmeen ja Joonaksen, koska se sanoi, että se oli kaksi suolaa. Tuohan sitten kolmas oli sanonut pitempään se. Varmaan tuo kolmas on tuolla joka on raatana nyt joku muu suola. Omaa tässä iistissä ihan vieressä. No. Morjesta. Tarviiks läikitä niistä? Tähän mä näytät siltä. Mä oon aika paskana ja kaikki muut on meistä kuollut. No, hienosti. Miss? No niin. Et sä kivuissaan, no et sä kovin paskana kyllä oo. Mä oon vähän veritasolla, niin kyllä sä elämä hymyile. Se taas se teppu. No, sille kunnossa. On! Oh fuck. Kessi valmiiksi. Se hyppäs pihalle. HIDP ja kessi valmiiksi. Tuntsa, no, kessi valmiiksi. Se unloadas. Mennään eteenpäin. Lähti liikkeelle. Se ehkä ajaa eteenpäin. Siinä se on edelleen. Peruutti kyllä pois. Ei peruuttanut. Siinä se on vielä. Älä katsotko ihan mun takana, mä ammuin sitä heti kun mä oon tarpeeksi lähden. Toinen on mistä ei mies ampumaan saman. No ihan sama se pitää saa paskempaan kuntoon, se korjataan muuta. Yritti ampua kaukaa sitä, ei vaan jaksi. Yrittää lähteä karkuun. Vitun idiootikko menipä tampuun. No tuolta tulee lisää kessimiehen, olis tullu ihan vitusti. Mitä ampuu joku? Kirkon torni! Hoveita kirkon torniin vaan. Ei tarvi osua ensimmäinen, ammu vaan. Kaikista oikeamman puolimmaisen ikkunan auki siinä. Juu, ammu vaan. Tuntsalla oli vielä raketteja kulukki. Okei, okay, no ihan sama, ammuta lisää. No niin, hyvä on sun. Viimeinen HE meni. Eiks sulla ollu vielä repuissa yks HE? Mulla ei oo. No mä alataan, että HEDP sitten. Säästä se vaikka sen PRTM:ään. Joo. Vituttaa, kun nuo pellet meni ampuun sieltä tuolta kaukaa. Tiedätkö, sun vasemmalle tulossa vielä kolme kessimistä lisää? Nimenomaan. PRTM lähellä! Nopeasti! Ei mies, ammu se! Sota se tero, ammu! Yli. Nyt pitää sitten ampua torniin sitä. Kipääreillä. Se me ei ehkä torrentin saa ploitua.
Mä oon teen mukaan hajalla. Paikka sitä tällä tuntsakan hajalla. Hiljaiset paskat saatana laitokset. Yeah, we should have aborted the attack of the CRDM after we reached the world. Yeah, but it's so annoying with the markers. Sneaking up on it, and we saw the antenna of the BRDM like over the hill top. We were walking up towards it, lost ready, like three people. Veikka, et sä kuolit lopulta siihen, kun sinä räjähti yks käkkri kauempana, sä otit sirpaleesta. But yeah, I agree. We need to be more careful, but yeah. Lähitäkö me edes pataa enää? Minä buseen. Vastapuolella ei ole tikettejä, omalla puolella on 60 tikettiä. Voiko kuintata? Voiko vihollisen spaimin hengessä? Voiko sun erityinen niin suora spekta? Kannattaako kannattaako mennä tuonne respata? Tää vittu 16 minuuttia aikaa respata, niin aika pitkä tolleen nähdään vihulla jo respoja. I think they're doing a really good job actually, because what they reach now is the best defensive position on the map. Siis mä olisin sanonut pelastettua sut muuten, mutta kun se vitu yksi JV-mies tuli sinne heilumallinen vihu JV-mies sinne pellolle kanssa. Se käytti suojana sitä meidän.
Mä katsoin vihollistilanteen vihollisen kohteella ja TRP-18, niille ei enää tikettejä. Vois mennä spektaa. Vois mennä takaisin tehtaalle. Vois spektaa ja... I'm gonna be back for like 10 minutes. Laittaa nauhoituksesta vaan mikin pois. Niin. Tästä streamistä. Ääne pois. Streami pois.